Joskus kuulee sanottavan, että roomalainen diktaattori Julius Caesar olisi ollut merirosvo. Väittämä on väärä, mutta siinä on perää. Nuori Julius Caesar oli seilaamassa läpi Aegean meren, kun hän joutui kilikialaisten merirosvojen panttivangiksi. Nuoren Julius Caesarin kidnappanneet merirosvot vaativat nykyrahassa noin 500 000 euron suuruista summaa vastineeksi Caesarin vapauttamisesta. Julius kuitenkin loukkaantui lunnasvaatimuksen vähäisyydestä ja vaati vaatimalla merirosvoja muuttamaan lunnasvaatimuksensa yli kaksinkertaiseksi, jonka merirosvot ihmeissään myös tekivät. Yhä mielenkiintoisemmaksi tapauksen tekee se, että kun ihminen tuohon aikaan joutui merirosvojen vangiksi, hän pelkäsi tietysti henkensä edestä. Nuori Julius kieltäytyi henkisesti hyväksymästä sitä faktaa, että hän olisi merirosvojen vankina. Caesar käyttäytyi kuin merirosvot olisivat olleet hänen alamaisiaan ja pyrki jopa käskyttämään heitä pitkin laivaa. Juliuksen ollessa sellissään hän käskytti merirosvoja olemaan hiljempaa ja kielsi heitä esimerkiksi soittamasta soittimia hänen yrittäessä nukkua. Caesar vietti suurimman osan vankeusajastaan runoja ja puheita kirjoittaen, joita hän vaati merirosvojen kuuntelevan. Ihme kyllä, he myös kuuntelivat. Julius ystävystyi vangitsijoidensa kanssa ja kansi pelien pelaamisen lisäksi myös söi heidän seurassaan. Merirosvot alkoivat kunnioittamaan nuorta Juliusta, ja kun esimerkiksi tuli ruokavarastojen täydennysten aika, rosvot sallivat Juliuksen vierailla maissa ilman valvontaa. Äkkiseltään kuulostaa, kuin Caesar olisi kärsinyt jonkun asteisesta kidnappaamisen aiheuttamasta voimakkaasta Tukholman syndroomasta. Mutta itse asiassa Caesarin tila ei ollut lähelläkään Tukholman syndroomaa, jossa vangitulle ihmiselle kehittyy myötämielinen kuva kidnappaajistaan. Syndrooman sijaan Julius halveksi hänet kidnappanneita merirosvoja ja avoimesti kertoi heille, että kun hänen vankeusaikansa päättyy, hän etsii merirosvot käsiinsä ja ristiin naulitsee heidät. Caesarin vangitsijat olettivat hänen vitsailevan tai olevan muuten vain hullu, mutta kun Juliuksen lunnasvaatimus maksettiin ja Caesar vapautui, Rooman tuleva diktaattori koulutti pienen laivastollisen miehiä, etsi merirosvot, otti takaisin lunnasrahansa ja ristiin naulitsi joka ikisen heistä. Taikauskoisten merirosvojen keskuudessa kuulee usein sanottavan, että nainen laivassa tuo huonoa onnea. Tästä huolimatta naispuolisia merirosvoja esiintyi jonkun verran Karibian merillä. Heistä tunnetuimmat olivat Anne Bonny ja Mary Read. Bonnyn silloisen miehen jättäessä hänet, nainen liittyi kapteeni Jack Rackhamin merirosvojoukkoon. Myöhemmin Anne kaappasi laivan, jossa matkustajana ollut Mary Read niminen nainen liittyi Jack Rackhamin miehistöön. Karibian merirosvojen valtakauden pikkuhiljaa tullessa päätökseensä päin Jack Rackham miehistöineen vangittiin. Kerrotaan, että kun Ison-Britannian kuninkaallisen laivaston kapteeni Jonathan Barnett saavutti ja vangitsi Rackhamin miehistöineen, miehiksi pukeutuneet Anne Bonny ja Mary Read olivat ainoat, jotka tekivät vastarintaa muun miehistön ollessa kannen alla juopuneina. Jack Rackham tuomittiin miehistöineen kuolemaan. Tuomarin kysyessä, onko mitään syytä, miksi naiset pitäisi jättää tuomiotta, vastasivat nämä tuomarille: Herra, vetoamme vatsoihimme. Tämä oli raskaan olevien naisten tapa sanoa selvitäkseen kuoleman tuomiolta, sillä lain mukaan raskaana olevia naisia ei saanut hirttää. Molemmat naispiraatit välttyivät kuolemantuomiolta. Ennen merirosvokapteeni Jack Rackhamin teloittamista Anne Bonnyn kerrotaan vieraillen Rackhamin sellissä sanoen tälle: jos olisit taistellut kuin mies, sinun ei kohta tarvitsisi kiikkua hirressä kuin koira. Mary Read kuoli vankeusaikanaan kuumeeseen hieman Rackhamin tuomion täytäntöönpanon jälkeen. Anne Bonny sen sijaan vapautui vankilasta isänsä suhteiden ansiosta. Anne muutti Etelä-Karolainaan ja avioitui paikallisen Joseph Berkeleyn kanssa. Tuore aviopari vietti rauhallisen loppuelämän ja saivat yhdessä 8 lasta.
Hän kuoli 84 vuoden ikäisenä vuonna 1782. Ehkä kaikkien aikojen kuuluisin merirosvo lienee kapteeni Mustaparta. Hänen varhaisesta elämästään ei tiedetä paljoakaan, mutta miehen oikean nimen kerrotaan olleen Edward Teach. Jotkut uskoivat Mustapartan taistelleen Espanjan perimyssodassa, mutta sodan päätyttyä toimeton Mustaparta matkasi kohti lain suojattomia paratiisia Nassauta, aloittaen merirosvon uran. Keväällä vuonna 1717 Mustaparta seilasi miehistöineen kohti Karibian merta ja valtasi 8 kauppalaivaa, ryöstäen joka ikisen niistä. Saman vuoden kesän aikana Mustaparta tapasi merillä herrasmies merirosvona tunnetun Steed Bonnetin. Mustaparta nousi Bonnetin laivaan ja otti tämän komentoonsa. Steed vältti kuoleman liittymällä Teachin miehistöön. Mustaparta palasi ryöstöretkeensä pariin Steed alamaisenaan. Seuraavan 3 viikon aikana Mustaparta valtasi kokonaiset 15 laivaa. Hänen kerrotaan olleen niin pelätty, että hänen ei tarvinnut edes vahingoittaa kaappaamiensa laivojen miehistöjä heidän jo luovuttaessa lastinsa tälle pelätylle lainsuojattomalle. Syksyn koittaessa Mustaparta valtasi 500 orjaa kuljettaneen ranskalaisen aluksen. Mies vapautti orjat, ja ne orjat, jotka eivät halunneet liittyä hänen miehistöönsä, hän päästi vapaaksi. Teachin miehistö kasvoi, ja hän alkoi parantelemaan laivaansa, asettaa 40 uutta tykkiä ja nimeten laivaansa kuningatar Annen kostoksi. Mustaparran komennossa oli nyt yksi aikansa voimakkaimpia sotalaivoja. Mustaparta purjehti nyt 4 laivan ja massiivisen 250 hengen miehistön turvin läpi Länsi-Intian saaristoa, tuhoten kaiken matkan varreltaan. Mustaparta jatkoi matkaansa kohti Meksikon rannikkoa, jossa hänelle annettiin uusi lempinimi, El Gran Diablo, eli mahtava paholainen. Teachin miehistön käydessä närkästyneeksi kullan puutteen vuoksi, Mustaparta purjehti Etelä-Karolainaan ja toteutti merirosvouksen historian kaikkien aikojen uhkarohkeimman teon. Teach tukki sataman 6 päivän ajaksi ja valtasi miehistönsä turvin jokaisen satamasta lähteneen tai sinne tulleen laivan. Uskalian operaationsa jälkeen Mustaparta lähti kohti läheistä Poukamaa etsien piilopaikkaa miehistölleen. Teachin merkkialus kuningattaren Kosto ajoi kuitenkin karille ja upposi. Steed hylkäsi Mustaparran ja lähti omille teilleen. Ei olisi kannattanut, sillä 4 kuukautta myöhemmin Steed vangittiin ja hirtettiin Charlestonissa merirosvouksesta. Mustaparta jätti osan miehistöstään autiolle saarelle ja seilasi luotettavimpien kumppaniensa kanssa kohti Pohjois-Karolainaa, jossa hän vaati itselleen ja miehistölleen armahduksen itseltään kuvernööriltä. Edward Teach asettui aloilleen läheiselle saarelle, mutta palasi pian vanhojen kujettensa pariin. Pelätty merirosvo valtasi 2 kauppa-alusta ja otti haltuunsa 180 tynnyriä sokeria. Virginian kuvernööri Alexander Spotswood sai tarpeekseen ja päätti kukistaa Mustaparran lopullisesti. Kuvernööri lähetti sotalaivan hakemaan Mustaparran oikeuden eteen, elävänä tai kuolleena. Luutnantti Maynard yllätti Mustaparran 60 hengen miehistönsä turvin Ocracoken saarella. Suuresta laivastostaan luopunut Mustaparta oli pahasti alakynnessä vain 20 hengen miehistön turvin. Tästä huolimatta Teach taisteli urheasti ja taidokkaasti aina loppuun asti. Viimeinkin yksi Maynardin miehistön jäsenistä onnistui antamaan Edward Teachille kuolettavan iskun. Mustaparta lyhystyi maahan hänen kehossaan ollessa yli 20 miekan viiltoa ja 5 luodista aiheutunutta haavaa. Mustaparran pää leikattiin irti ja ripustettiin luutnantti Maynardin laivan keulapuomiin todisteeksi kaikille, että pelätty Edward Teach oli todellakin kuollut. Mustaparran valtakausi kesti vain 2 vuotta, mutta näiden 2 vuoden aikana hänestä sukeutui kaikkien aikojen pelätyin merirosvo, josta kerrotaan yhä tarinoita vuosisatojenkin jälkeen. Kiitos, jos jaksoit katsoa loppuun. Tykkää videosta, jos oot nähnyt kaikki Pirates of the Caribbeanit, ja vaikka et olis, niin tykkää silti, niin tää pääsee helpommin trendaaviin. Me nähdään taas seuraavan videon parissa, ja tilaa kanava, niin se ei jää sulta näkemättä. Moido!